Trigger. Maybe you should pull the fucking trigger. Pull the trigger. Eli joo, siis mä kirjoitan se viikon päästä, joten muistakaa kommentoida Grovide ja maa, missä on Donate-bokseen. Ei mulla muuta, mennään videon pariin. Bye! Okei, moi kaikki. Tässä videossa mä aletaan puhua taas Growtopia-uutisista, niin kuin aina yleensä, mut joo, aloitetaan. Eli ensimmäisellä uutisella mä aletaan puhua tästä Growtopia-glitchistä, tai no VL Worldlockseed paskasta, mikä on tullut. Growtopian modit väitteet ne olisi poistettu, mut joillekin on vielä jäänyt, joten vittu hyvää työtä, haistakaa vittu Forliin. Mut joo, silleen tapahtuu, katsotaan niin paskoja nämä modit, niin ei voi mitään. Mut joo, venatkas mä tuun ihan just back. Okei, eli siis tää liittyy semmoseen pelaajan kuin Nakki, joka on tällä hetkellä skämmännyt varmaan joku 30 dl, mä en oo varma, se on vähän enemmän skämmännyt varmaan 50 dl. Mut joo, Nakki on skämmännyt monen mun kaverin DLiä, joten sitä kannattaa varoa. Itse asiassa Powerplayskin sen Instagramissa laittoi ilmoitukset, että Nakki skämmää, joten voitte mennä seuraa Powerplaysia IG:ssä, jos haluatte. Ja mua, koska mulla on kohta 600 seuraa, joten please. Mut joo, mä tultaan se ihan just, koska mitä lukee, mitä mulla on näissä jutuissa, koska mä en muista tätä kummiskaan, niin venatkaa. Okei, eli viime uutisvideossa me puhuttiin siitä, että kuittaanko mä Growtopia. No vastaus on se, joo, mä kuittasin Growtopia, eli mä en tee enää paljon niitä videoita. Kuten olette huomannut, niin mulla tuli 5 päivää siitä viimeksi video, joka on todella paljon, koska mä yleensä teen niinku maksimissaan 3 päivän välein video, mut nykyään se menee vaan viikoittain, koska Growtopia on niin tylsä peli, että mä en tiedä mitä tässä tehdään. Pitäisikö mun vaihtaa tää mun kanavakin Fortnite-kanavaksi, koska mä tekisin tyylisesti joka päivä videon, koska niinku mä en tee mitään muuta kuin pelaa Forttia ihan saattanasti tai GTAta. Ja mä oon just herännyt, joten joo, mä kuvailen tän nyt vaan sen takia, koska mä myöhästyin koulusta ja mä en jaksa mennä heti kouluun. Ja jos mä en nyt tätä kuvaa, niin mä en kuvaa tätä milloinkaan, koska mulla ei oo motia. Mut joo, seuraavaa uutisia nähdään kohtaa. Kuten olette huomannut, moni suomalainen pelaaja on kuitenkin Growtopia. Syynä on tähän, että Ubisoft tekee täyttä paskaa Growtopia. Eli tässä ei ole siis mitään järkeä, ihan paskaa, vaan se tekee suoraan sanottu ihan paskoja juttuja tää Growtopia. Tässä ei ole mitään järkeä nää pelaa. Esimerkiksi Finsaipa kuittasi Growtopian, joten se on aika harmittu. En tiedä pelitaukasta, mutta sekin taisi kuittaa Growtopia, koska se vaihtoi sen kanavaa Fortnite-videoihin. Jos olette huomannut ja kattonut, niin se bannerissa ainakin viimeksi kun mä katsoin, niin siinä oli semmonen Fortnite-pelailua ja viimeinen video minkä sitäkin oli Fortnite ja Growtopia videoiden tekemistä. Mä en tiedä onko se vaihtanut se kanava Forttiin, mä en ole ihan varma. Mut joo, pelitokko se näyttää videon, niin kerro mulle, että oot sä kuitenut Grovin, koska mä en tiedä oikeastaan. Mut joo, vielä vika uutiseen. Okei, tää vikasia liittyy muuhun, eli miksi miksi mun ääni kuulostaa niin paskalta näistä videoista, miksi vitussa tää pätkiveli, no siis joo, mä kuvaan vittu, enää voi kuvaa mun tietokoneella, joten tää on yksi syy, miksi mulla on mennyt motti tekee videoita, koska mä en voi tehdä kunnollisia videoita teille enää. Niin nää on ihan syöpää katsottavaa, mä tiedän, että tää tuntuu ihan vitu paskalta katsoa, mut siis ei vaan voi mitään. Mut joo, kiitti kaikille, ketkä katsotaan video. Ja hei, mä siis giveawayn sen DL:n, jos mä 450 tilaa, eli 2450 tilaa. Jos me saadaan sen, mä giveawayn sen DL saman tien. Mut jos ei saa viikon sisällä sitä, niin mä giveawayn se 2,5 koos, joten joo. Kiitti kaikille, ketkä katsoo video, se olis moro.